Tervetuloa taas tänne värkkäyspajalle. Nyt jatketaan taas Dyno-projektia. Viime jaksossa mä tein nuo magneettikäämit ja nyt mä asennan ne tuohon keskilevyyn. Nuo magneetit koostuu siis kahdesta tollasesta valurautatangosta, mitkä mä valloin ja sorvasin ja sitten niiden päälle tulee nuo kuparilankakäämit. Ja sitten noiden käämien päälle tulee tollaset lattaratalevyt, mitkä pitää noita käämejä paikallaan. Ja kerrataanpa lyhyesti, että miten tuon laitteen pitäisi toimia. Eli noiden magneettien päihin tulee voimakas magneettikenttä ja sitten kun ne jarrulevyt pyörii noiden magneettien päitten vieressä, niin niissä jarrulevyissä alkaa kiertää pyörevirta ja se sitten aiheuttaa sellaisen magneettisen vastavoiman, mikä jarruttaa tuon laitteen pyörimistä. Ja tällä saadaan siis toteutettua säädettävää kuorma moottorille ja sitten sitä kuormaa pystyy mittaamaan ja tätä kautta mittaamaan myös moottorin tehua. Ja tässä videossa selviää, että miten se kuorman mittaus oikein käytännössä onnistuu. No niin, katsokaa tätä hienoutta. Tämä on tuomiopäivän mylly 5000. Nyt jostain syystä täällä on noin pieni rako ja täällä on paljon isompi. Se pikkusen täältä hinkkaa. No, tuo nyt on korjattavissa. Nyt pitää kyllä kokeilla kytkeä virta yhteen magneettiin ja testata, että jarruttaako se yhtään. Joo, jarruttaahan se, kun se imaisee kiinni se puoli milliä imaisee niin se tarraa sitten, kun se hinkkaa tuohon. Niin nyt se ei enää voi hinkata. Kyllä se jarruttaa. Sitten kun mä pistän tämän vauhtiin, niin ilman sähköä se pyörii. Pyörii noin kauan. Siellä on pyörevirtaa. Vaikka ei kyllä mitenkään paljon, mutta tuossa onkin vasta yksi magneetti. No niin, mä nyt kytkin nämä kaikki käämit ja sitten mä oon tässä testaillut tätä ja kyllähän se jollain lailla toimii. Ainakin näin alustavasti se jarruvoima tuntuu aika heikolta, mutta kyllä tässä on monta juttua pielessä, mitkä pitää korjata. Mutta nyt tätä on hyvin hankala testata tämmöisenä, niin seuraavaksi mä alan tekee semmosen kehikon, mikä nostaa tämä ilmaa ja sitten mä voin laittaa sen peräkärryn vanteen tuohon ja sitten pyörittää sitä mopolla ja sitten kokeilla, että miten se jarruttaa. Nyt mulla on tämmöstä kunnon jöötiä putkia. Se on joku 3 milli seinämä. Mä oon ollut yhdessä talossa saunan lauteiden alla runkoputkina. Mulla on näitä putkia, niin näistä saa tehtyä oikein erinomaisen kehikon siihen. Elikkä nyt alkaa rälläköinti ja hitsausmaratoni. Sitten tehdään tämän avulla sellaiset leikkaukset näihin
putkien päihin. Sitten sattui tämmönen oikein mukava rälläköintikeli. Ensi lumi tässä sateeli ja rälläköidään sinkkiä pois. No niin, rälläköintimaratoni on nyt tehty. Ja tässä olisi nyt rakennussarja dynamometrin kehikko. Tai tämä on niin vasta tuo jarrulaitteen kehikko, että siihen pitää sitten erikseen tehdä vielä teline, minkä päälle se mopo tulee. Sitten mä piirsin nämä leikkaukset tällä 3D-tulostetulla sapluunalla. Ja tämä on muuten hyvä, mutta ei se ihan suoraan, tuo leikkaus ei ollut suoraan sopiva. Näitä piti aika paljon hiua täältä reunoista. Ja se johtuu siitä, kun mä suunnittelin tämä sapluuna sille, että tästä tulee tuommoinen samanpaksuinen putki, mutta käytännössä kun se piirretään se viiva, niin se viiva jää vähän ulkopuolelle tuosta ja sitten kun tämä rälläköjää, niin sitä rälläkän laikkaa on pakko pitää silleen sivuuttaa, niin sekin sitten pienentää sitä todellista leikkausta, niin tästä saisi hyvän, kun pikkusen leventäisi täältä reunoilta tätä. Mutta ihan hyvä prototyyppi. Ja kyllä nämä putket ihan hyvin passaa tähän, että pieni ilmarako sinne jää, mutta näin nyt niin älyttömästi jaksanut alkaa noita rälläköimään. Joo, ja nyt mä oon jo alkaa hitsaamaan näitä puikolla. Mulla ei ole seoskaasua nyt tuohon mikkiin. Ja sitten kun mulla on näitä puikkoja ylimääräisenä, niin mä nyt hitsaan näillä puikoilla. Ja siinä tämä jarrupenkkiprojektin 4. osassa mä hitsasin sitä jigiä puikolla ja sitten mä näytin, kun mulla tuli hirveitä räkäsaumoja siihen. Mutta mä sitten sen kummemmin alkanut selvittää, että miksi se ei oikein onnistunut se hitsaus. Mä vaan vettiin siihen päälle lisää saumaa. Ja minäpä nyt tässä vähän selitän, että mitä mä oon tehnyt se asia, että mä saisin parempaa saumaa tällä puikolla. Elikkä se ongelma on tämä, että kun mä teen tämmösen kulumaliitoksen, niin se sulaa menee tänne reunoille. Eikä se oikein taho sullaa tästä keskeltä ja sitten sitä kuonaa jää tonne väliin. Ja sitten mulla on se ongelma, että kun tää puikko pallaa, niin siihen tulee niin paljon sitä kuonaa, että sitä ei näe sitä metallisullaa, niin en mä pysty niinkö ohjaamaan sitä. Mä en näe ollenkaan, että mihin se sullaa. Tai siinä hitsausvaiheessa tätä ei erota mitenkään, että se menee tänne reunalle. No, mulle sitten selvisi, että tää 6013 puikko on semmonen, että siitä tulee paljon sitä kuonaa ja se on ihan yleinen ongelma. Ja sitten mä siinä edellisessä videossa sain pari vinkkiä, että pitäisi lisätä virtaa ja sitten pienentää sitä valokaaren pittuutta. Eli pitää tätä puikkoa lähempänä metallia. Minä nyt kokkelen isolla virralla. Siinä puikkopaketissa lukee, että tälle 2 millin puikolle pitäisi olla 45-60 ampeeria. Niin mä pistän vaikka 90 ampeeria. Sitten mä koitan tehdä se hitsauksen sille, että mä hitsaan niin ylämäkkeen, niin sitä kuonaa ei pääse valumaan niin paljon siihen metallisulaan päälle.
Joo, siinä olisi nyt saumaa. Melko epätasaista tuosta könttimäistä, mutta ei tässä nyt ole sitä kuono-ongelmaa. Eli kyllä se lisävirta auttoo ja sitten se, että hitsaa ylämäkkeen, niin se kuono ei tule siihen eteen. Ei ole ammattilaatua, mutta amatöörilaatua. Kyllä se tähän tarkoitukseen välttää. No niin, nyt taas hitsaukset tehty. Ja tää kehikko on aika lailla valaamis. Kyllä se sitten harjoittelun jälkeen rupesi sujumaan ihan hyvin se tuo puikolla hitsaaminen. En nyt mene kehumaan noita saamoja, mutta kyllä se jälki parani huomattavasti sitä alusta sitten. Tosiaan se auttoi siihen, että kun laittoi paljon virtaa, mulla oli lopussa 95 amperia ja sitten kun hitsasi ylämäkkeen, niin silloin sitten tuli hyvä. Ja tuli kyllä tukeva tästä kehikosta ja jopa aika suorakin. On kyllä ihan tyytyväinen tähän, varsinkin kun tää putki ei maksanut mitään. Sitten mä hitsasin tänne tämmöset lataat, missä on kierte tulo. Niin ne laakerit tulee sitten nuihin. Tältä se sitten näyttää. Tässä on nyt tää peräkärryvanne kiinni ja sopii ihan hyvin siihen. Tämä on minun mielestä jo ihan uskottavan näköinen. Tuonne tulee sitten se momenttianturin toinen pää ja toinen pää tulee tähän laippoon. Nyt tätä voisi periaatteessa kokeilla sillä 40 samurailla, mutta mä kumminkin ajattelin tehdä tähän vielä pari parannusta. Eli tässä on nyt 3 juttua, mitkä vaatis parannusta, eli tää ilmarako on ihan liian iso tässä. Tuossa on joku 3 milliä rakua ja se olisi parempi olla alle milli. Ja sitten toinen on se, että näissä jarrulevyissä saa aika vähän tätä umpirautaa tässä lähellä tätä magneettia. Se pyörävirtaefekti menee hukkaan, kun tässä on näitä reikiä. Tai ei se kokonaan mene, mutta osittain. Mä arvelen, että se saattaisi huomattavasti lisätä sitä jarrutusta, jos taas paksumpi tämä levy. Ja sitten 3. on se, että ne sisällä olevat valurautatangot, niin ne ei ole mitenkään optimaalisia magneettisydämiä. Mä silloin aluksi luulin, että se valurauta olisi hyvää siihen, mutta ei se oikeasti olekaan. Että semmoisen normiteräsakselin pitäisi olla paljon parempaa. Ja tämä perustuu siihen, että magneettinen vastus eli permeabiliteetti on isompi sillä valuraudalla kuin teräksellä. Ja sen näkee tällaisesta pH-käyrästä. Tuossa tuo 3 on teräs ja 6 on valurauta. Ja tuo käyrä kuvaa sitä, että kuinka paljon tarvitaan kierroksia tai virtaa siihen käämiin, että saadaan jonkun vahvuinen magneettikenttä. Ja tuolla teräksellä se hyppää melkein heti tuonne kattoon asti. Terästäkin parempaa olisi täysin puhas rauta, missä ei ole yhtään hiiltä. Mutta nimestään huolimatta niin sellaista puhasta rautatankoa ei kyllä saa juuri mistään. Kiinasta löysi Alipapasta, mutta enpä viittinyt ruveta tillaamaan. Mulla on tässä nyt teräksestä leikatut tangot, niin mä vaahan nämä tuonne. Hirveästi tuhlasin aikaa siinä alussa, kun mä valloin ne tangot, mutta kun on niin kova pakko meille tehdä kierrätystavarasta kaikki. Sitten mä kävin ostamassa uudet tämmöset Skoda Felicia jarrulevyt. Mä kaivelin netistä mittoja ja nämä oli kaikista parhaat. Ja näissä on oikeastaan tuplasti tuota rautaa tuossa, kun näissä ei ole niitä jäähytysreikiä.
näiden pitäisi mennä melkein suoraan tuohon tilalle. Mun pitää pikkusen vaan sorvata tuota laippaa tuolta. Tämäkin nyt tietenkin sapeettaa, kun nämä levyt oli ilmaiset, mutta kyllä mä uskoisin, että se kannattaa laittaa nämä. Niin, nyt on tässä värkkäilty taas vaikka kuinka kauan. Sitten olisi tämän näköinen tämä viritys. Tuossa on nyt nuo uudet jarrulevyt. Ja sitten mä tein nuo kytkennät. Mä tein tommoseen, mä 3D-tulostin tommosen muovikappaleen ja sitten siellä on pohjassa kiinni mutterit, niin nuo johot sai siististi kiinni tolleen. Ja nämä on nyt kytketty tietyllä lailla. Se virrasuunta, miten se kulkee tässä käämissä, niin se määrittää, että kumpaan suuntaan se magneetti osoittaa, että kumpaan päähän tulee se pohjoisnapa tai etelänapa. Näissä vierekkäisissä magneeteissa pitää olla se napa, se navaan pitää vaihtua. Että tässä on pohjoinen ja tässä etelä. Ja sitten se näkymätön magneettikenttä, se sukeltaa tästä jarrulevyyn läpi ja sitten menee tänne. Tähän tulee semmonen magneettinen silmukka niin sanotusti. Eli siinä on yksi syy, miksi tämän tyyppisessä pyörävirtajarrussa käytetään valurautalevyä, kun raudasta magneettikenttä menee läpi, mutta kuparista tai alumiinista ei. Niin se voi olla, että tässä ei toimisi kuparilevy. Tai kyllä se kuparikin tuossa toimisi. Ja periaatteessa kuparilevy saattaisi toimia siksi paremmin, kun siinä on pienempi sähkön vastus siinä levyn sisällä, niin se pyörävirta on vahvempi. Mutta tuo magneettikentän läpäisyongelman takia se ei välttämättä ole niin paljon parempi. Ja nuo ison kuparilevyn tekeminen on ainakin kallista, jos ei haasteellista. Nämä pitää kytkeä nyt sillä, että kun täältä tulee plussa, niin se lähtee kiertämään vastapäivään tässä käämissä. Ja sitten se jatkaa täällä kans vastapäivään. Eli mulla on aina sarjassa tämä ja tämä. Ja sitten nämä parit on kytketty rinnakkain. Sitten täällä se virrasuunta vaihtuu. Täällä se kiertää vastakkaiseen suuntaan se virta myötäpäivä. Niin silloin ainakin teoriassa se niiden napojen pitäisi olla vastakkaiset. Mutta pitäisi vielä jollain kompassilla varmistaa. Että ei nyt satu olemaan tallityökaluna kompassia. Joo, ja nyt kun mun pitäisi testata, että paljonko tää jarruttaa, niin mun pitäisi saada tähän väliin se voima-anturi. Nyt tuleekin ehkä hupasin juttu pitkään aikaa. Mikäs tämä Rapalan kalavaaka? No, tällä on ehkä joskus punnittu 2-kiloinen hauki. Varmaan yli 5 vuotta ollut tuolla kaapissa ja vanha batteria toimii. Tuosta pystyy nyt hyvin vaikea kyllä nähdä, mutta tuosta mä nyt näen, että kuinka kovasti tuo väjäyttää tuosta. Niin pystyy laskemaan sen vääntömomentin. Nyt mulla on tässä tämmönen piiltemän mikki, niin mä otan tästä virtaa tuohon. Tuosta lähtee ainakin tarpeeksi virtaa. Nyt tässä on semmonen juttu, että nämä käämit on semmonen niin sanottu induktiivinen kuorma. Se tarkoittaa sitä, että silloin kun täällä lähtee kulkemaan virta, niin se ei haluakaan pysähtyä. Että se pyrkii ylläpitämään sitä virran kulkua. Se on vähän niin kuin mekaaninen vauhtipyörä. Se sitten johtaa siihen, että kun mä tästä näin katkaisen virran, niin täällä sitten se edelleen yrittää pyrkiä kulkemaan se virta. Ja sitten siinä tapahtuu semmoinen, että tähän tulee tosi iso jännitepiikki, kun tää irtuaa tästä, tai kun mä päästän tuosta liipasimesta, niin se jännitepiikki menee sitten tonne hitsikoneeseen ja huonolla turilla se saattaisi hajottaa transistoreita, jos tuo olisi tikkikone, inverterikone, niin se ei välttämättä kestä sitä. Mullahan on tuo tikki tuolla, mutta tuon takia mä en uskalla kokeilla sillä tikillä tätä. Minä nyt oon jo kokeillut tätä, niin ei se hajonnut. Oot tuolta pikkusen kärryä. Niin kauhea virta. Nyt tässä näkyy, että mikä ongelma tässä on. Elikkä tuo vaneerilevy taipuu, mikä ei ollut kovin vaikea arvota. Ja nyt tuolla ottaa kiinni tuohon jarrolevyyn, kun kytkee virra. Ja se ei kyllä mitenkään kovasti ota kiinni. Mä en oo nyt yhtään varma, että kun tämähän nyt jarruttaa tosi hyvin.
Niin, en ole varma, että jarruttaako se siksikö se ottaa kiinni tuohon levyyn vai onko se pyörävirta niin hyvä. Mutta sieltä ei kyllä todellakaan kuulu mikään kovaa hinkkausääni. Mutta kokeilenpa nyt tuolla Piltemon myllytyskoneella ajaa tätä ja kokeillaan sitä jarrutehoa. Nyt mä oon jo tietenkin kokeillut tätä, kun ei malttanut edes kuvata. Ja mä laitan nyt tähän sen ekaan testi, joka on kyllä huonosti kuvattu. Ja siinä testissä täällä oli enemmän rakua. Siinä se ei hinkannut ollenkaan. Joo, eli siinähän näkyy, että se jarrutti huomattavasti tehokkaammin silloin, kun täällä on se pienempi rako ja se pikkusen hinkkaa. Siinä taas käydä 5,3 kiloa ja siitä saadaan newtonit sillä, että se kerrotaan tuolla maan painovoiman kiihtyvyydellä, joka on noin 9,8. Niin silloin se kilomäärä muuttuu newtoneksi ja sitten se kerrotaan tuolla momenttivarren pituudella. Eli kuinka kaukana tämä reikä on tuosta akselista. Niin siinä oli 8 newtonia jarrutusta. Ja nyt kun tähän laittaa nuo loput magneetit, niin sen pitäisi periaatteessa 4-kertaistua se voima. Eli siihen pitäisi tulla 32 newtonia jarrutusta. Ja se on kyllä aika vähän. Mä oon laskenut, että pitäisi ihan minimissään olla 80 newtonia, jos mä haluan penkittää jotakin 20 heppasta mopoa. Sanotaanko, että jos tästä saisi 50, niin silloin tätä voisi käyttää johonkin. Mutta jos ei saa edes sen vertaa, niin mahtaa olla melko turha vehe. Joo, eli viinaa pitää juo ja paskaksi, vasarilla paskaksi koko vehe. 3 kuukautta työtä hukka. No ei sentään. Kyllä tässä on vielä muuttuja, minkä perusteella tämä saattaa onnistua. Eli tehän tässä on ongelma tämä ilmarako, niin tuo on edelleenkin liian iso, mutta koska sitä ei voi yhtään pienentää, koska tämä vanerilevy taipuu. Sitten on tietysti se kysymys, että jarruttiko se nyttenkin sen 8 newtonia lähinnä siksi, kun se hinkkasi tänne. Että sekin pitäisi selvittää. Eli taas pakko jotenkin jäykistää tämä levy tai tehdä metallista. Toinen toivo on se, että pitää tehdä enemmän kierroksia näihin käämeihin. Kun näissä on nyt 200, niin jos tekee vaikka tuplamäärä 400 näihin loppuihin, sen pitäisi periaatteessa tuplata se magneettikentän teho. Silloin se jarrutusvoimankin pitäisi karkeasti tuplaantua. Ja siinä on vaan semmonen, että ne sisällä olevat terästangot, niin ne rajoittaa sitä, että sitä kierrosmäärää ei voi määrättömästi kasvattaa. Jossain vaiheessa ne tangot tavallaan kyllästyy siitä magneettikentästä ja se ei enää lisäänny, vaikka laittaisi lisää kierroksia. Minä nyt ei yhtään tiedä, kuinka lähellä ne tangot tuo sitä kyllästymistä. Mutta kyllä sitä kannattaa ainakin kokeilla tehdä lisää kierroksia noin. Ja jos sitä jarruvoimaa ei saa sillä pyörävirralla riittäväksi, niin voihan tässä tietysti huijata, että laittaa ne tahallaan vähän hinkkaamaan. On kyllä omat ongelmansa sitten siinäkin. Mutta kyllä mä sanoisin, että kyllä tällä on edelleen mahdollisuuksia onnistua. Mutta se nyt vaatii vaan vielä jumalattomasti työtunteja. 300 kuukausia on päässyt näin pitkälle. Niin ei voi kyllä enää luovuttaakaan. Ai niin joo, ja sitten on siinä semmonenkin juttu, että se jarruvoima kasvaa, mitä lujempaa tämä pyörii tiettyyn pisteeseen asti. Ja en nyt ole varma, että kuinka lujaa se tossa pyöri. Mä veikkaan, että jotakin 500 kierrosta minuutissa. Mä oon laskenut, että se 80 newtonia pitäisi tulla silloin, kun tää pyörii 1000 kierrosta minuutissa. Mopo kulkee silloin suurin piirtein 80.
Niin oikeastaan tässä pitäisi vielä tulla mopedilla kokeilla. Tässä olikin tämä osa tällä kertaa. Seuraavassa osassa valmistellaan ensimmäistä pärinätestiä tekemällä tuo runko, minkä päälle tuo mopo tulee. Ja meinasin laittaa se jo tähän osaan, mutta ei olisi kyllä millään enää mahtunut. Mutta seuraava osa julkaisu pitäisi tulla vähän nopeammalla aikataululla. Kiitoksia erittäin paljon katsomisesta ja se on moro.